Metsäteollisuus on osa suomalaisuutta. Täällä on metsää, täällä on vettä, täällä on teknologiaa ja osaamista. Ja se, että ollaan raaka-aineesta tietoisia ja hyödynnetään se parhaalla mahdollisella tavalla, on totta kai osa myös tätä kansakunnan kehittymistä. PI-rooli tässä kokonaisuudessa on ehdottomasti madaltaa kynnystä tutustua alaan ja tutustua uusiin tuotteisiin, löytää niitä reittejä uusille toimijoille ja uusille opiskelijoille ja alasta kiinnostuneille, miten pääsee mukaan ja tutustumaan tähän kokonaisuuteen. PI tekee osaamisen ja tietämisen edistymistä aika monella saralla. Totta kai tapahtumat ja erilaiset palvelut, kuten Forest Biofacts, edistää, mutta myös mentorointiohjelma on hyvä tapa, millä pääsee sitten avaamaan omaa näkemystänsä eri kulmista. PI on paikka verkostoitua ja tavata meidän alan eksperttejä. Ja täällä puunjalostusinsinöörin tapahtumassa näkee koko teollisuuden ja value chainin ihmiset. Mikä on kaikille yhteistä on se samanhenkisyys, kun me ollaan samalla alalla ja tosi samantyyppisiä ihmisiä, niin kaikkien kanssa on yleensä ollut aina kivaa. Mun mielestä puunjalostusinsinöörien toiminta on tosi tärkeää, koska ne on niin kuin tällä hetkellä se tärkein yhdistävä elin työelämän ja opiskelijoiden välillä. Ja puunjalostusinsinöörien kautta saa tosi paljon tietoa ja niin kuin kokemusta, mutta myös kontakteja, ja ne mä oon todennut, että ne on tällä hetkellä todella tärkeitä. Metsäteollisuus näkyy Suomessa ihan kaikkialla, niin rakentamisessa kuin kaupan hyllyillä pakkauksina. Sitä on kauan tehty Suomessa, mutta kehitys ei todellakaan ole hiipumassa. Ja on se sitten uudet ratkaisut tai tehokkaampi tuotanto, niin töitä on ja ne on tärkeitä.